Dan kan je zeker uit tegen die keer. Maar schijnt zijn dit koers. Ja. Ja, mä kuulin jopa huhua, että jossain puolustusvoimilla on ollut vaatimus, että sä lähdet kahvaksi. Osa on ihan kaikkein. Joo. Tuntuu olevan semmoinen. Tulee niin paljon maa, että nyt on pakko niin rajata johonkin. Ja kotimaisuus olisi näistä. Mutta lähtemässä suomalaiset. Kyllä, kun sä olet rakistanut.